Mä oon psykologi Anna Luuman ja nyt mä puhun muutaman sanasen teille vuorovaikutuksen merkityksestä ja yhteisöllisyydestä. Ja lähdetään siitä, että miksi vuorovaikutus yleensäkin on meille niin tärkeää. Mä oon aina ajatellut jotenkin ihmetyksellä sitä, kun kengurun poikaset syntyy ja sitten ne osaa ryömiä sinne äitikengurun pussiin. Et mistä ne tietää, että niiden pitää mennä sinne ja mistä ne tietää, minne niiden pitää mennä ja miksi. Mutta jostain kumman syystä luonto on ohjannut niin, että ne vaan sinne ryömii synnyttyä. Ihmisen poikasilla on samankaltainen systeemi. Me ei mennä pusseihin, mutta me ruvetaan hakemaan vuorovaikutusta. Kun vauva syntyy, niin se melkein heti lähtee hakemaan katsekontaktia, joskus jopa ihan heti aikuiseen. Ja aikuisen on pakko vastata. Sitten on tehty tutkimuksia joskus, missä on yritetty, että kun vauva hakee katsekontaktia, niin aikuinen ei vastaiskaan siihen, mutta ne ei saanut niitä kunnolla tehtyä, koska jotenkin aikuiset tunti sellaista sisäsyntyistä pakkoa vaan niin kuin vastata katsekontaktiin. Ja vauvalle mä ajattelen, että se syy, miksi vauva näin toimii, että se on heti valmis hakemaan vuorovaikutusta, on se, että jos vauva jäisi ilman kontaktia, niin aikojen saatossa olisi käynyt niin, että vauvoista olisi tullut saaliita. Ihmisen kehitys on eri lähteistä nyt riippuen, onko se nyt noin 50 000 vai 60 000 vai 90 000 vuotta jäljessä nykyhetkeen, mutta joka tapauksessa kymmeniä tuhansia vuosia me kuljetaan ikään kuin takamatkalla. Ja meidän kehomielisysteemi elää edelleen, sanotaan nyt vaikka 50 000 vuotta sitten. Ja jos ajatellaan, että mitkä on ollut pahimpia uhkia silloin, 50 000 vuotta sitten, niin kyllä ne on ollut paljon niitä, että hyökkääkö sapelihammaskissat ja jäänkö niiden saaliiksi. Ja tähän me tarvitaan laumoja. Tällä hetkellä ihminen dominoi planeettaa. On se sitten hyvä juttu tai huono, mutta joka tapauksessa näin me tehdään. Johtuuko se siitä, että me ollaan niin kuin äärimmäisen älykkäitä tai muita? No johtuu se tietenkin siitäkin, mutta mä ajattelen, että jos minut heitettäisiin yksin keskelle viidakkoa tai Siperian metsiä, niin mä olisin saalis. Mä tarviin siihen mun laumoja ja heimoja pitämään mua hengissä ja me tarvitaan tällä tavalla toisiamme. Ja mä ajattelen, että pohjimmiltaan ihminen on laumaeläin. Ja kehomielitasolla, jossain niin kuin syvällä intuitiivisella selkärankatasolla me tiedetään sitä, se, että jos me jäädään ilman meidän heimoja, niin meille käy huonosti. Ja sen takia nykyisilläkin on tutkimusmenetelmiä tai tutkimuksessa havaittu, että kun ihminen jää ilman yhteisön tukea, joutuu yksinäisyyteen, mihin ei halua, niin se vaikuttaa samalla tavalla aivoissa kuin fyysinen kipu. Ja on myös tutkittu, että esimerkiksi yksin jääminen on yhtä terveydelle haitallista kuin noin 10 tupakkaa. Että tällaisia aika valtavia niin kuin, terveydellisiä vaikutuksia on myös sillä, jos me jäädään ilman meidän porukoiden tukea. Et mä ajattelen, että se, että me tätä planeettaa dominoidaan, niin se johtuu aika lailla siitä, että me ollaan niin älyttömän hyviä tekemään yhteistyötä. Ja me tarvitaan niin älyttömän paljon meidän laumoja ja heimoja, jotta me pystytään sitä tekemään. Ja samanaikaisesti, kun tämä lauma on ikään kuin mulle sellainen joku, mikä tuo mulle turvaa, pitää huolta siitä, että mä säilyn hengissä, niin samanaikaisesti mä ajattelen, että me koko ajan myös peilataan itteemme suhteessa meidän omiin tyyppeihin, meidän yhteisöihin, esimerkiksi koulukavereihin tai työkavereihin. Ja me peilataan, että ollaanko me hyväksyttyjä ja turvassa. Ja siitäkin on tutkimusta, että esimerkiksi työpaikkakiusaamisessa pahinta kiusaamista ei ole suinkaan se, että sanoo jotain pahaa, vaan pahinta kiusaamista on se, että jätetään joku kokonaan yksin. Että kun joku tulee huoneeseen, niin mä leikin, että mä en huomaa sitä ollenkaan, vaan mä käännyn puhumaan toisille. Tai joku moikkaa mulle, niin mä en moikkaa takaisin. Ja se iskee suoraan meidän siihen ikään kuin pahimpaan pelkoon, mikä on se, että mä jään ilman mun lauman tukea. Ja samanaikaisesti kun meillä on niin kuin mahdollisuus tavallaan murtaa jotenkin toistemme hyvinvointia jättämällä yksin, niin meillä on mahdollisuus myös boostata tosi voimakkaasti toistemme hyvinvointia. On sellainen niin sanottu supertuottavuuden malli, jota tämmöinen tekniikan tohtori J.T. Bergqvist on lanseerannut, mutta se ajatus on siinä, että jos mä joku päivä tuun mun omaa yhteisöön sillä tavalla, että mä en olekaan niin kuin normaali Anna. Mulle on totuttu, vaikka mun työkaverit on tottunut, että tolle voi moikkailla ja jutella ja silloin on ihan aina semmoinen
positiivinen tai myönteinen meininki, mutta joku päivä mä tuun töihin sillä tavalla, että mä oon jotenkin tosi nihkeä ja kylmä. Ja joku moikkaa mulle ja mä vähän niin kuin käännyn poispäin. Ei edes vaikka paljon, vaikka sanotaan, että musta olisi vain 20% mun kapasiteetista jäänyt kotiin, että mä olisin 0,8 kertaa oma itteni. Se, mitä tapahtuu toisessa ihmisessä, on se, että mä vaikutan siihen niin, että se joutuu olemaan, jos muistatte ekasta videosta aivojen kerroksellisuuden, se joutuu olemaan pikkasen varpaillaan, jolloin se on 0,8 kertaa oma itsensä. Se miettii, että mikähän tuolla Annalla on ja voiko tässä olla ihan jotenkin niin kuin rennosti vai pitääkö tässä jotenkin niin kuin, olla sen kanssa tarkempi, sanoinkohan mä sille jotain pahaa, onko se mulle jostain suuttunut ja tällaisia kellojahan me ruvetaan sitä aina pyörittää. Ja kun me tehdään yhteistyötä ja siihen huoneeseen tulee kolmas ihminen, se haistii heti, että tässä on jotakin sellaista kummaa, että meillä on yleensä semmoinen ihan hyvä meininki, mutta nyt tässä on jotain sellaista, että nyt mä joudun vähän jotenkin jarruttelemaan ja olemaan varpaillani. Ja näin me vaikutetaan, ja tässä kulkee aika paljon myös tietoisuuden ulkopuolella. Niin, että jos 5 kertaa on tullut ihminen, joka on tullut vaikutetuksi syystä tai toisesta niin, että se on vain 0,8 kertaa oma itsensä, niin 0,8 kertaa 0,8 kertaa 0,8 kertaa 0,8 kertaa 0,8 on yhteensä 0,33. Ja tämä J.T. Bergqvistin supertuottavuuden malli tarkoittaa sitä, että me ollaan yhtäkkiä ryhmänä 0,33 kertaa se, mitä me voitaisiin normaalisti parhaimmillamme olla. Tai ei edes parhaimmillamme, vaan rutiininomaisesti. Me oltaisiin rutiininomaisesti 1, mutta nyt me ollaan 0,33. Mutta jos tapahtuukin jotain päinvastoin, mulla on jotenkin erityisen kiva päivä, on tapahtunut jotain kivaa tai joku on sanonut mulle jotain mukavaa ja mä tunnen oloni jotenkin silleen rennoksi ja kuplivaksi ja mä tapaan sen saman työkaverin ja mä sanon sille ekana, kun mä näen jotain kivaa, että hei, onpa kiva nähdä sua tänään. Tuntuupa kivalta jatkaa sunkaan tämän ryhmätyön tekemistä tai mitä tahansa. Se, mitä mä saan aikaan toisessa ihmisessä, on sellainen, että se alkaa ikään kuin, sen henki alkaa nousta. Spirit rises, että se rupeaa olemaan niin kuin enemmän kuin se rutiinisti olisi. Mä oon ollut 1,2 kertaa oma itteni, 1,2 kertaa semmoinen rutiini Anna ja mä saan toisessa ihmisessä aikaan sen, että se on 1,2 kertaa oma itsensä, koska se rentoutuu ja sillä on mukava olla. Ja taas ne aivojen kerroksellisuus, mitä meissä tapahtuu silloin, kun meillä on hyvä ja turvallinen olla. Tilaan tulee ihminen, se näkee, että meillä on joku kiva juttu meneillään, me tässä vähän naureskellaan ja tässä on joku sellainen rento mukava. Ja se heti, koska tunneaivoja ei saa pois päältä, se vaikuttaa tähän ihmiseen, johon se tarttuu. Ja joka tulee myös siihen, että hei, mukava nähdä teitä ja sitten me ehkä käännytään ja rutiinisesti heitetään jotakin, että kiva paita sulla tai että onpa mukava kun tulit tai mitä tahansa. Ja kun 5 ihmistä vaikuttaa toisiinsa näin, niin että kaikki onkin 1,2 kertaa oma itsensä, niin se mitä meidän ryhmä yhtäkkiä onkin on 2,49 kertaa oma itsensä. Eli meidän ryhmän kapasiteetti on 2,5 kertaa se, mitä se olisi, jos me oltaisiin kaikki vaan niin kuin ihan siinä tavallisena tiistaina. Ja mä ajattelen, että tämä on jotain sellaista, mitä me ehkä niin kuin arjessa helposti unohdetaan, se, että miten valtava vaikutus meillä on toisiin ihmisiin. Sekä hyvässä että pahassa. Että me helposti niin kuin ajatellaan, että no mä nyt vaan oon tällainen kuin mä oon ja se nyt lähtee vaikuttamaan, miten vaikuttaa. Tai ei me oikeastaan edes ajatella, että vaikuttaako se vai ei. Me vaan ollaan. Mutta lopulta se, mitä me saadaan aikaan, niin ne on lopulta aika isoja asioita. Et mä ajattelin, että mä syvästi uskon siihen, että kuinka monta kynttilää tarvitaan sytyttämään 100 kynttilää, että se on 1. Jatketaan sitten seuraavassa videossa vähän tarkemmin siitä, että miten nämä tunteet oikeastaan tarttuu.